Oikein hyvää maanantaita ja hyvää huomenta. Pahoittelut nyt siitä, että mulla on ollut tämmönen erittäin pitkä tauko, todella hiljasta täällä YouTuben puolella. Ja nyt mä ajattelen, että nyt mä selitän tässä kaiken teille. Ja samalla sitten vähän meikkaillaan, koska mä olen nyt hommannut tämmöisellä pienellä budjetilla tommosia ihan perusmeikkejä, että mä ajattelin, että no nyt mä rupean opettelemaan tätä taitoa, että koska mulla on ollut itellä koulussa meikkikurssit, olen siis parturikampaaja, mulla oli koulussa meikkikurssit, niin koin, että mun on jotenkin pidettävä yllä sitä, että jossain kohtaa joku asiakas saattaa tulla sinne, että meikkaa ja tee mulle kampaus. En osaa. Aloitetaan vaikka sillä, mulla on pohjalla nyt ihan niinku peruskoista voide, koska mulla on erittäin kuiva iho. Se on oikeesti kuin joku aavikko. Ja laitoin ihan perusvoiteen sinne. Niin laitetaan nyt ihan tavan meikkivoide. Ja mulla on meikkivoiteella ihan tää Essensen. Osaan puhua näin heti aamusta. Mutta aloitetaan tällä. Ja siis mulla on sen takia nyt ollut vähän hiljaisempaa, koska mulla on tuli muutto Turkuun tässä elokuun lopulla. Ja sit mä joutuisin kissasta vielä luopumaan ennen muuttoa. Niin se tavallaan vei kans sillä, että mä en jaksanut tehdä mitään, eikä mulla ollut oikein innostusta tehdä, koska oli ihan siivimaassa. Ja no sit mulla on ollut vaan oikeastaan töitä, että mä en oo mitenkään ehtinyt tai jaksanut työpäivän jälkeen enää alkaa kuvaamaan mitään. Niin sen takia olen ollut erittäin hiljainen. Onko sit nyt 4 kuukautta vai? Mä oon tänne viimeksi tehnyt jotain. Sitten olisi concealerin vuoro. Peitän nää mun ihan sikatummat silmän alusseet. Hei, mun lähtee ääni. Ja mä en oo sille aikaisemmin kauheasti meikkailu, joten mua ei saa tuomita, jos mä teen jotain väärin. Tää on mullakin vielä aika uutta, vaikka nyt oon jonkin aikaa sillä harjoitellut kyllä. Mut kukaan ei oo seppä syntyessään. Se miksi mä ehkä vaikutan ehkä vähän väsyneelle, syy on ihan se, että mä olin eilen tai viikon lauantai-sunnuntai mä olin laivalla. Tomi, se napatanssi tai johtaaks? Olipa se napatanssi. En mä osaa. Sillä et heiluta sun maha tälleen. En mä osaa. Nyt ei taas sulle. En mä. No, se oli hyvä. Se oli ihan riittävä. Sen takia. Mä en vaan jaksa. Eli äsken meillä oli puuteri, niin nyt mä teen sit kulmakarvat. Ja tää on sellainen asia, että jos kulmat ei onnistu, niin mun koko päivä on pilalla. Ja se millaisia kulmia mä ekana tein, niin herra Jeesus Marjala. Se oli oikeasti jotain maailman hirveintä. Koska ne oli todella paksut ja todella järkyttävät, että jos nyt se tekisi sellaisia kulmia, niin oi Jeesus. Nyt kun on kulmat tehty, niin mä oon myös rajonnut ne concealerin kanssa vähän korjannut noita, niin laitetaan nyt vielä vähän geeliä, että se pitää noin vielä paikallaan. Ja mulla on väritöntä kulmakeeliä, koska siis mä aina sotkin
jos mä olin laittanut meikkivoiteen, niin mä sotkin aina nämä kaikki ympäristön siihen kulmakeeliin. Ja sit oli vaan semmosia ruskeat länttejä pitkin sun poikin naamaa. Niin nyt mä sit löysin tämmösen ihan uuden kuin väritön kulmakeeli. Siis mä vaan voin suhia sitä pitkin naamaa ja se ei ole missään. Laittamaan luomiväriä ja mua oikeasti pelottaa, koska siis täällä on tämmösiä sävyjä. Että mitä sitä oikein uskaltaa laittaa. Tää vähän tämmöstä vaaleampaa ensin. No kyllä ne kaikki varmaan tiedätte, mutta mä haluan olla niin hyvä ja kauhean pro, niin mä sen takia selitän teille. Mut niin, sit aloitetaan siellä. Mä laitan tonne niinku tommosta hologrammi tommosta luomiväriä, niin katsotaan mitä lopputuloksesta tulee. Nyt olisi kumminkin sitten, siis mä teen nää varmaan ihan eri järjestyksessä mistä pitäisi tehdä, mut mä en tiedä tätä järjestystä, niin mä voisin kyllä nyt tehdä vaikka contourin, koska mä en enää tiedä mitä mä teen. Mitä mä saan pois. Mene pois. Shh. Nämä rajaukset on varmaan ihan päin hanuria, mutta ei anneta sen haitata. Nimittäin jos mä olisin alkanut korjaamaan nyt koko aikaa, se olisi tietänyt kaaosta, se olisi tietänyt, että mä olisin riehunut tää, se olisi tietänyt, että mä olisin potkinut seinää, mä olisin varmaan loppujen lopuksi pannut parvekkeelta alas. Joten säästetään nyt kaikki tää vaiva. Ja nyt sit on toi vaikein varmaankin ripsien laitto. Mut sen mä menen tekemään nyt tonne vessaan. Monen tunnin tappelun jälkeen sain ne lopulta kyllä päähän, mutta siis nää näyttää ihan, toinen ripsi on niinku periaatteessa täällä reunassa, toinen on sit niinku tässä reunassa. Se alkaisi olla ready, paitsi että viimeinen ainesosa. No niin, nyt ois päästä niinku valmis ja mä en tiedä mitä mä voin sanoa tästä. Tää näyttää jotenkin ihan niinku, mä näytän jollekin pellelle. Suoraan sanottuna, että siis tätä ei voi sanoa meikiksi. Musta tuntuu, että niinku poskipuna tuli liikaa ja musta tuntuu, että mä en saanut häivitettyä sitä kunnolla. Musta tuntuu, että rajaukset jäi semmoiseksi liian vahvaksi. Ja noin silmärajaukset, eyelinerit, niin toinen on ihan fucking paljon paksumpi ja ripset on miten on. Mä en tajunnut, että meikkaaminen on näin vaikeeta. Se näyttää kauhean helpolla, kun joku tekee sitä. Kun mä katsoin jotain meikkivideoa, mä oon silleen, että kiitos kun katsoit tämän videon. Ja jos sä tykkäsit tästä, paina peukut ylös ja kommentoikaa tonne alas, että millaisia videoehdotuksia tai videoita te haluaisitte nähdä multa, jos te haluaisitte nähdä jotain lisää tämmöistä meikkiä aiheista, koska mua ainakin itseäni henkilökohtaisesti kiinnostaisi tehdä tämmösiä. Mua kiinnostaisi tehdä kaikki maskeerausjuttuja, jotain kampausvideoita, ehkä saattaa niinku kiinnostus nousta niitä kohtaan. Ja sit niin kaikkea muuta tommoista, niin kommentoikaa tonne alas, jos te haluaisitte jotain sellaisia. Ja tilatkaa ihmeessä kanava. Mä oon kovaa vauhtia nousemassa sinne 5K:hon, niin tiedä vaikka tekee jonkun kivan spesiaalin. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joten moikka!